Hei vaan! Tämä on pikatestikaali osa 5. Tänään arvostellaan Hersburgerin juustoateria. Vai olikohan tää tuplajuusto? Juustoateria. En tiedä, onko kamera epätarkka. Varmaan on. Mutta ainakin se tuo erilaista visuaalista antia kuin yleensä tällaiset videot. Mutta kuitenkin, tämän mä ajattelin testata tämän koko aterian, miltä tää niin maistuu, näyttää ja näin, onko tää hyvä. Jos ette niin kuin älynny vielä. Ulkomuodoltaan tää hampurilainen näyttää tosi paskalta. Siis ei tää yhtään niinku tämmönen viihdyttävän näköinen tai tällainen, mutta sitä sä et ajattele ainakaan niinku yleensä. Et sä vaan kattoon tälleen, että hampurilainen. Joten sä otat vaan hauku. Hesburgilla on se majoneesi tai ne muut kastikkeet ja nää. Niillä ne yrittää niinku päästä voittoon. Ja se tässä maistuu aika vahvasti. Toi halpisjuusto tuolta pikkasen yrittää pongahtaa, mutta se kyllä jää kaiken muun alle. Aika paljon tämmöstä mössöä nestettä tuossa on välissä. Sitten ranskikset. Tässä on ranskalainen. Rasvaa jää hieman käsiin. Eli tää ei oo niin rasvainen, tää on vähän tämmönen kuivahko, ei oikein maistu miltä, ei oo kovin suolainen, ei oo semmoista mitään. Makko vähän semmoinen perunatärkkelys, perunamössö, muussi. Perunatärkkelys varmaan ihan hyvä sana kuvailee, ettei toikaan kovin hyvä oo. Tää on tämmönen hyvä niin kuin ehkä semmoinen nopea äkkiä käydä jotain syömässä, jos ei automatkalla tyyliin voi käydä Hesestä tai jotain tällaista. Mutta tämmönen peruspäivän Hese, niin en mä tiedä, ei se niinku semmonen mikään järkevin vaihtoehto oo. Ja nämä ranskalaiset, nämä näyttää vähän tämmöisiltä niinku suoraan pakkasesta otetulta. Ja sitten on ihan tää juoma. Maku on kokis. Täällä on jäitä. Tämmönen aika perus, tosi vähän hiilihappoja, joka voi johtua myös siitä, että mä kävelin muutaman metriä. Tää on voinut heilua, mutta ei yleensäkään tietääkseni oo ja niinku hiilihappoja paljon. Joka itelle tuntuu vähän outo, koska mä aina ajattelen, että limonaadi, se on se, tai limsa juttu on se, kun siinä on hiilihappoja, mutta ei tässä ilmeisesti oo. Jees. Siinä oli ainakin nämä pääjutut. Ei tässä niinku... Tää on tämmönen aika yksinkertainen ateria, että mieluummin ehkä testaisi niitä uusimpia aterioita, mutta mulla ei semmonen tilanne tällä hetkellä, että tarvii vaan nopeasti jotain syötävää, niin otin sitten tän aterian. Että ihan hyvä tämmöiseen nopeeseen, kun ei keksi oikeastaan muuta, niin käy. Ja tää on ketsuppia. Hesen ketsuppia. Tätä en jaksa alkaa arvostella, kun se on ketsuppia. Kokonaisarvosana muodostuu varmaan. Se on varmaan joku solid 3 tai 3, joku semmonen keskitien arvosana. Että kyllä kotona tehyt hampurilaiset ja sun muut maistuu paljon paremmilta, että niitä ainakin suosittelisi enemmän. Mutta ei tääkään mikään paska oo. Aika tämmönen vakio
hampparipaikka, missä käy ihmiset syömässä. Yes. Tämä oli pikatestigaali. Kiitos.